Eräänä aamuna heräsin täysin tuntemattomasta paikasta. Lähdin juoksemaan. Joulumuori mielessäni ajattelin ottaa hänen yhteyttä, koska meillä oli pari selvittämätöntä asiaa. Minua kuitenkin pidettiin todennäköisesti vaarallisena vieraslajina, koska paikalliset sotilaat alkoivat juosta minun perässäni. Juoksin, käännyin oikealle ja vasemmalle, tajusin olevani Atlantiksessa, päädyin ihmeelliseen huoneeseen, jossa oli puhelin. Täysin pöytäpuhelimen näköinen laite, tartuin siihen, painoin ensimmäistä pikavalintanumeroa. Ympärilleni ilmestynyt höyry alkoi hieman hälventyä, ja näin kulmikkaita urheiluautoja, rullalautoja. Jotkut myös luistelivat rullaluistimilla. Kaikki kuuntelivat jostain pienestä laatikosta ääntä, jonka he johdattivat pieniin korvakuulokkeisiin. Soitti muorini mulle ja lupas hymyten. Muorini mulle ja lupas hymyten. Saat sormuksen 24-karottisen kultaisen. Leopatra soitti ja lupas hymyten. Ei mukki, kalkkuna tuon. Leopatra soitti ja lupas hymyten. Kalkkuna tuon ja kultaisen sormuksen. Muori jälleen soitti ja lupas hymyten. Kyttilän tuon, kuusen mä tuon. Muori jälleen soitti ja lupas hymyten. Kyttilän tuon, kuusen mä tuon, kalkkunan tuon sekä sormuksen kultaisen. Soitti rukoillen. Nyt olisi ryppukki. Tavarat tarjolla. Ave Maria se soitti rukoillen. Tuoret mä annan, mantelit kannan. Nyt mä tuon kapakalat keitän. Murkuset soitan, hinkkuset eivän. Kyttiinät paistan, kalkkunat paistan. Sekä sormuksen kaikilla mausteilla suurella laitan. Sekä pukkisi. Hyväksytyn tarjouksen seurauksena puhelimeen kilahti uusi pikavalintanumero. En malttanut olla painamatta sitä välittömästi.
kesken kaikkein mukavimman tavaroiden tarkastelemisen siinä, niin yhtäkkiä tuo maaginen pöytäpuhelin valitsi aivan itsestään jonkin tuntemattoman pikavalintanumeron. Sitten kaikki muuttui mustavalkoiseksi ja Aave Maria oli poissa. Sumun hälvettyä näin kuinka 20-luvun New Yorkin kaikista kadun kulmista alkoi valua hitaasti Kleopatroja, mutta ne eivät olleet oikeita Kleopatroja, ne olivat muumiojauheen saastuttamia amerikkalaisia. Myös Julius Keesareita nähtiin vaeltelevan kaduilla. He herättivät varsin paljon pelkoa, koska heillä oli miekat, pienet miekat kyllä. Gladiaattorit ja muut aseistetut muinaiset hahmot sekä Kleopatrat tietenkin jahtasivat minua ympäri New Yorkia. Pukki juoksi rohkeasti niin kovaa kuin jaksoi. Kolina kalsketta, mölinä, melskettä, rauta-aseita. On avoimia haavoja, irtoraajoja, päätäkin putoilee. Vilinä melskettää, karua korskettaa, sota, hevosta. On juoksevia hahmoja, huutavia ukkoja, kaiken keskellä kiire on. Tilanne käy lopulta niin epätoivoiseksi, että Pukki ei keksi mitään muuta ratkaisua kuin painaa sellaista pikavalintanumeroa, jonka kohdalla lukee Survival Kit 2 T:llä. Painetaanpas. I am the voice of Night Industry 2000's microprocessor, KITT for easy reference, the KIT if you prefer. Hello, Kitty. I'm Santa Claus. Are you all right? No, I'm in big trouble. I took the liberty of scanning your vital signs. Your blood pressure is 190/120 and your pulse is 104. Oh no. Could you come and fetch me somewhere? Musta auto lipui silmieni editse ja pysähtyi millin tarkasti juuri siihen, missä seisoin. Ovi avautui, astuin sisään. Tämä oli legendaarinen KIT. Pontiac Transam, muokattu sellainen 80-luvulta. Isoin ongelmani oli tällä hetkellä, miten päästä karkuun zombiarmeijoilta, Julius Caesarilta, joulumuorilta ja Kleopatralta. Joten päätin käyttää käsillä olevaa apua. Kid, Michael, please take me to the 70s Las Vegas.
Happy New Year. All of us to all of you. A merry, merry Christmas. And happy joyful time of year. Won't you do it? Oho, mitäs nyt? Kännykkä, älä nyt soi. Lyhyt numero 666, Fer Lusi. Punainen luuri kyllä, punainen luuri tämmöseen. Happy New Year. All of us to all of you. Merry, merry Christmas. All of us to all of you. Merry, merry Christmas. Merry Christmas. Christmas. Oho, no nyt se soi taas. Punaista luuria ei näy koko näytöllä. Oh, vihreä. Mokki. Helvetissä, Lucifer-puhelimessa. Nyt ei ole pukkimen ihan niinku Strömsössä. Sinun on aika tulla tänne alamaailmaan lusimaan minun kanssani.